No se on Mikael, morjesta R5. Ja tänään käydään läpi kestävyyssuoritukseen vaikuttavia tekijöitä, 4 tai ehkä 5 tekijää. Ja tulevissa videoissa näitä voidaan sitten availla enemmän yksityiskohtaisesti, mutta nyt käydään läpi vaan mitkä ne on. Ja ensimmäinen on maksimaalinen hapenottokyky eli VO2 maksi. Sydän- ja verenkiertoelimistön kyky kuljettaa happea työtä tekeville lihaksille ja sitten vielä niiden kyky vastaanottaa sitä. Toinen on tämmöinen suorituksen VO2, eli kun tehdään joku tietty kestävyyskisasuoritus, niin millä prosentilla VO2 maksista voidaan suoriutua tämän kisan läpi. Ja tämä voi vaihella jostain perustallajasta, että se on ehkä 60% ja sitten jollain ihan huippumaratonarilla se voi olla 90%, niin siinä on valtava ero näissä prosenteissa. Ja vaikka muut ominaisuudet olisi suht samat, esim. VO2 maksin suhteen, niin tästä voi tulla sitten suorituskyvyllisiä eroja aika paljonkin. Suorituksen alaiseen VO2 niin vaikuttaa paljon toinen laktaattikynnys eli anaerobinen kynnys. Se on hyvin kuvaava sille, että millä intensiteetillä voidaan joku pitempi kestävyyssuoritus, ehkä 30 minuutista ylöspäin, niin suoriutua. Sitten yksi asia, mikä on ehkä vaikeampi mitata ja on ehkä monella kestävyysharrastajalla tämmöinen mahdollisesti puuttuva palanen, niin on taloudellisuus. Jollain tietyllä intensiteetillä eli vauhdilla tai vaikka pyörän päällä niin teholla niin käytetään joku tietty määrä millilitroissa litroissa happea. Ja luonnollisesti kun submaksimaalisesta vauhdista puhutaan, niin mitä pienemmin tai vähemmin käytetään happea, niin sen taloudellisempia me ollaan. Ja tämän voi myös miettiä niin päin, että jollain tietyllä hapenkulutuksella, niin miten korkea se meidän vaikka juoksuvauhti on, tai miten korkea meidän watit fillarissa on. Ja silloinhan niin kuin se, että mitä se millilitraa siellä näyttää, ei ole niin merkityksellinen, mutta että miten kovaa vaikka se fillari kulkee. Ja tähän voidaan vaikuttaa taloudellisuudella. Ja tähän vaikuttaa muun muassa sen suorituksen tekniikka, ihmisen antropometria, lihassolun jakauma. Ja saadaan usein positiivisia vaikutuksia voima- ja nopeus kautta räjähtävyysharjoittelulla. Ja tässäkin voi olla eroja juoksussa 30-40 pinnaa eri henkilöiden välillä ja pyöräilyssä 20-30 pinnaa. Eli tämä voi olla aika iso tämmöinen tosiaan niin puuttuva palapelin palanen, jota ei välttämättä esimerkiksi suorassa hapenottotestissä näe. Meillä on kehitteillä ja ollaan alettu testaakin prototyyppisesti jo meidän juoksumetodiin, niin juoksun taloudellisuutta. Ja siellä muun muassa hapenkulutusta mitataan, mutta sitten myös totta kai ihan tämmöisiä voimanopeussuorituksia voimalevyillä, mistä sitten saadaan ehkä tietoa siitä, että onko siellä selkeitä puutteita hermolihasjärjestelmässä vaikka, joka voisi auttaa juoksun suorituksessa. Sitten 4. palikka, jota muun muassa Suomessa Pekka Matomäen toimesta on tutkittu, niin tämmöinen durability, väsymyksen sieto. Eli kun mennään tunteja jotain suoritusta jollain tietyllä intensiteetillä, niin ymmärtääkseni puhutaan silloin siitä, että missä vaiheessa lähtee vaikka syke driftaamaan eli hiipimään ylöspäin, tai energiankulutus siitä, että se on pysynyt vakaana, niin hiipimään ylöspäin, tai vaikka laktaatit hiipimään ylöspäin. Luonnollisesti, mitä myöhemmin se tapahtuu, niin sen myöhemmin me tavallaan väsähdetään ja joudutaan hidastamaan intensiteettiä. Sitten vielä yksi, mikä voi vaikuttaa monessakin kestävyyssuorituksessa, on anaerobinen energiantuotto, joka toimii ehkä siellä aerobisen energiantuoton tukena. Ja aluksi kun mainittiin se eka kohta, eli maksimaalinen hapenottokyky VO2 maksi, niin se on meidän aerobisen suorituskyvyn katto. Eli siitä nyt ei voida mennä yli pitkissä kestävyyssuorituksissa. Mutta hetkellisesti jossain irtiotossa, loppukirissä, joku vaikea kohta maastossa, niin meidän pitää ehkä suorittaa intensiteetillä, joka on kovempi kuin meidän tämä VO2 maksi, ja silloin me turvaudutaan enemmissäkin määrin anaerobiseen energiantuottoon. Ja jos se palikkakin on kunnossa, varsinkin jos on lajeja, mikä vaatii vähän enemmän sitä, että se intensiteetti vaihtelee siellä
niin sen nopeammin me palaudutaan tästä hapotuksesta ja nopeammin taas päästään kiinni tavallaan siihen suorituksen rytmiin, mitä se lähinnä vaatii. Jep, eli periaatteessa 5 osa-aluetta tuli lueteltua tässä, ja katsotaan, että saataisiko lähitulevaisuudessa avattua niitä vähän enemmän, että mitä nämä jokainen tarkoittaa, kun mennään vähän syvemmälle. Kiitos.